kentän ulkopuolelle. Mitä mieltä sä oot noista sopupeleistä? Että se on aika kovia syytöksiä siellä oli tästä. Joo, se on hurja uutinen, että, ja toivon, että toi ei pidä paikkaansa. Näin kuitenkin lajifriikkinä, lajifanina, niin se olisi tosi surkea juttu, jos se pitää paikkaansa. Että mun kohdalla on kerran sattunut ja siitä mä kerroin silloin, niin kuin velvollisuus on kertoa. Meillä on sellainen sääntö, että jos kuulee, näkee tai kokee jotain sopupeliin liittyvää, niin ja eikä kerro, niin sä oot syyllinen. Mutta tarjosiko joku rahaa sitten? Joo, vai? Joo siitä. Se oli vielä mun paras vuosi, että mä olin ennakkosuosikki. Paljon olisi tarjottu? Muutama kymppi. 10 dollaria. Per pisteestä? Ei vaan siitä, että hävisin otteluun. Se oli sellainen shokki, että niinku, wow, että mitä tää on. Enkä tiennyt, mitä siellä on. Kuka on ja mikä on tausta. Siellä yritin olla niin kuin kohteliasti. Sanoin, että kiitos, mutta ei kiitos. Että nyt mä en niin kuin... Olisit ottanut vai olisit voittanut se peli? Mä yritin hävitä. Tuli niin patsi. Tuli niin huono. Sitten mä sanoin, että ei kiinnosta. Sitten se lisäsi siihen. Taisi pistää 10 lisää. No, että ei. Että nyt puhut niin kuin äärellä miehelle, että kun mä menen kentälle, niin mä menen voittamaan. Ja mua ei kiinnosta, että sehän sama annaksä mulle niin kuin 10 miljoonaa, niin mä en niin kuin lähde tämmöiseen. Voitit kuitenkin sen peli? Voitimme sen peliä. Niin sun piti ilmoittaa sitten tuonne liittoon? Mikä no siis ATP:lle. Tosi ei halua olla tuollaista, ei minkään dopingin eikä sopupelien kanssa missään tekemisissä. Et mä olen elänyt tosiaan siinä uskossa, kun ei ole, tennispelaaja ei ole jäänyt juurikaan montaa kiinni vuosien varrella. Että mä niin kuin harrastan puhdasta lajia, me testataan ihan hirveästi. Mä kerran laskin, mun testattiin 15 kertaa vuodessa. Mulli kans enimmillään 15 testattiin. Alppia testattiin tosi paljon, mutta suomalaisia urheilijat nyt sen Lahden hässäkän jälkeen kaikki testattiin aika helkätistä. Mut mulle on tarjottu kerran kasvuhormonia. Silloin kun mulla meni polvi ensimmäisen kerran, niin mun isän kautta, joka oli mun valmentajana, niin sen kautta niin oli tullut puhelu, että haluatko, että poikas palaa vielä maailman huipulle takas. Mun isä soitti mulle. Ja kysyi multa tämän saman kysymyksen. Meikäläisellä palkat on ihan. Tietenkin, kun en mä nyt sitä halunnut kuulla mun isältä. Niin mä haluan huutaa sille ihan raivona, että et ole tosissaan, että soitat mulle tällaista puhelua. Sitten se oli, hyvä, tuo oli oikea vastaus. Mä vaan tarkistin, että mikä sun reaktio itselle. Mutta kyllä toi dopingi, kyllä, jos sit ero haluaa päästä, niin kyllä se pitäisi kerralla niin olla semmoinen pelkotila, että jos sä käytät, sä jäät kiinni, niin se on pelikielto. Ei tässä ole niinku mitään järkeä tuon kahden vuoden paussi tai jotain. Niin sairasta tällä hetkellä toi. Tämä on mun oma mielipide. En tiedä, ottako samaa mieltä, mutta että kun aineet kehittyy ihan perkeleesti, on peiteaineita, ja tuosta ei ikinä päästä tulla pääsemään eroon dopingista. Kun on koko ajan askeleen edellä, että nuo testaajat on koko ajan myöhässä. Ja sitten mulla on vähän semmoinen fiilis vielä, että ne on vähän samaa porukkaa, jotka pyörii niin kuin on siinä testijärjestelmässä kuin niitä, jotka... Tämä on mun oma tämmöinen. Ja nyt mä puhun vaan niitä lajeja, missä niin kuin sitä liikkuu paljon. Että vedetään jotain ja sitten vedetään jotain, että se peittyy, että sä et jää kiinni. Itse tuntuu vaan, että itse niin kuin, että jos ollaan jossain askeleilla, niin se pitää olla kyllä tosi niin kuin organisoituu ja ajattelet itsellä aina, ehkä sen takia kun itsellä on aina niin pieni tiimi, niin sitten ajattelee, että tässä nyt niin kuin mä ajattelin, että siellä pitää olla kyllä taustalla niin kuin sitten joku, mutta se voi, mä en tiedä, voi olla, että siellä ollaan askel edellä jossain, mutta se on, musta tuli ihan vainoharhainen siis ton suhteen, jos mä pukuhuoneessa niin join vettä ja lähdin vessaan ja jätin sen aukinaisen pullon siihen odottaa siihen penkille. Vaikka en mä ollut monta minuuttia vessassa, mutta kun palasin, mä en enää uskaltanut juoda siitä. Eikä siellä nyt kukaan mun kollega tai niiden valmentaja tai fysio, ei nyt varmaan pistäisi sinne mitään. Mutta en mä ottanut sitä riskiä. Yksi tahaton virhe, niin kaikki selittele sit siinä, että on koko uran kumitettu. Mutta siis tähän on tultu. Mitä sä teet? Se on vähän niin kuin saman, että muutamat haluaa huijata, niin kaikki kärsii. Kiitos lounaasta.